Ketä? Ui, nyt tuli niitä freimejä lisää. Tämä on Lapin Känäästä. Gänäästä. Gänäästä niinkun Gangsterismiehiä. alkoholi soituneisuudesta. Eihän Lapin gangsta ollut Crash-saitin vierellä äsken. Justiin spavnasin tänne No perkele, tämähän on korka. Miten vitussa me on korkaa ajellut? Eiku. Hei Oku, tulepas sieltä korkasta nyt tänne soporeita kohti. Ui paska, tuossa ukko pyssyn kanssa. Don't shoot! I'm friendly, dude! Fuck you! I got a lot of bullets too, dude. I'm gonna shoot back. Hei, pysy hengissä. I'm gonna shoot back! Stop fucking shooting now! Thank you. I stop. Fuck you, man. I put my gun down. Put your gun down. My gun down. Good. Put it down. Missä sä nyt oot? Versnikin. Right, there you go. Ne Veresnikille todennäköisesti juoksee joku eri, koska se hunttaa noita Crash-saitteja. Se ton resetin jälkeen, niin se heti vittu juoksi sitä pellon läpi siihen Crash-saitiin. Me tapoin sen. Väijyssä ite. Sä tapoit sen? Joo, me tiputti SCC. Ui, vittu mulla ois ollut tuohon kolttiin lipaas, mä en saanut sitä irti maasta. Missä te nyt kaikki meet? Se Nordfestillä vai? Ei olla Nordwestillä. Tässä Soporin yläpuolella, pohjoispuolella. Winchester. Joo, ota se Winchesterin pykälä vittu, minusta tuntuu, että mä otan kota sen saat, sillä saa enemmän aikaiseksi kuin AK. Potkii niin vitun lujasti. Varsinkin tuo AKM:llä kun yritti ampua, niin rekyyli aina näkyy vittu taivassa sen jälkeen kun ampuu. Saaks näitä kamoja siirrettyä niinku inventoris ylöspäin? Ei, sun pitää ottaa ne, tai laskea maahan ja ottaa ne siinä järjestyksessä kyytiin, kun sä haluat olevan tossa. Vittu. Jos Oku löytää 6 slotin housut, niin otan meikällä. Mulle. Mulla on Winter Hunter pienset jäällä. Mulla ois ollut vaikka kuinka paljon niitä housuja, kun me lähdin sitä elektrokoululta. Me vaihtelin sinne varmaan 10. Mä tapoin tuohon äsken. Lisää ampumaan jalkoihin. Oisko me pitänyt ottaa MPFM? Mä jätin tää Sportster itelleni. Saako MPFM muuten selkeä? Mulla on Winchesteri toisinaan. Saa. No voi vittu, minähän haen sen. Winchesteri lähtee huitsi helvetti. Nyt siellä on joku rotta tietysti jo siinä ruumilla. Me hienosti väistelin kuule se rakilla räiski. Eiku varmaan sillä MP5 räiski menemään ja... Eiku se oli rakki, joo. Se laski sen rakiin tuohon maahan. Lakaaks Okun ääne? Juu. No perkele. Ai niin tuo vesti. Rapatti Oku. Me tukka. Vittua, täällä on ihan vitusti tavaraa. Kampus. Tää helvetti.